Mä oon Jalli Sarkimo ja mä oon Liike Nytistä. Se on uusi puolue, tietysti sitä. Ja mä haluan presidentiksi siksi, että mulla on 3 poikaa ja mä haluan, että niiden tulevaisuus on turvattu. Ja mä haluan tehdä kaikki asiat Suomen eteen, että Suomessa säilyy rauha ja ihmisillä on hyvä olla. No pitää olla tarpeeksi paljon poliiseja, että rosvot saa kiinni. Ja sitten pitää puhua kiltisti ihmisille, että niistä ei tulisi rosvoja. Ja niin, että ne noudattaisi lakia. Joo, se on tosi tärkeää munkin mielestä, että niin kuin siinä on apua niiden rosvojen kiinni saamisessa, koska vaan yksi ei voi tehdä kaikkea. Ja se on tosi tärkeää pysyä niin kuin kilttinä kaikille. Vaikka ne olisi joskus vähän ärsyttäviä, koska sitä vähemmän niitä rosvoja ja lainrikkoja on, niin sitä iloisempi kansa ja yhteisö meillä on. Niin, jos on vaikka esimerkiksi niitä kaikenlaisia lapsia, joilla menee huonosti koulussa, niin ne on paljon suuremmalla todennäköisyydellä, että voisi olla joksikin rikollisiksi tai sun muuksi tommoisiksi pahoiksi ihmisiksi, jotka ei noudata lakia. No se on 1071. Ja mä oon aika hyvä laskea päässä, koska silloin kun mä kävin kouluun, niin ei ollut vielä laskukoneita kauhean paljon ja me laskettiin kaikki päässä. No ei, meillä vaan lasketaan ihan kirjoihin, mutta varmaan jossain vaiheessa saattaa tulla, koska mä en ole vastikalla luokalla. Ei meilläkään ole kyllä laskemia. Yksi on, mä haluaisin, että tulisi rauhamaa, että sotia ei olisi niin paljon. Ja sitten mä haluaisin, että ilmasto ei lämpenisi niin kauhean paljon. Niin silloin meillä olisi paljon parempi kaikilla olla. Mulla on aika sama, että mäkin itse tahtoisin sille, että ei olisi mitään sotia, kun se on aika, niin kuin sanot, tekee tästä maailmasta paljon kurjemman, semmoisen stressaavamman, kun moni joutuu jättää kodinsa. Ja sitten se ilmastonmuutos, kun se ilmastonmuutos ei ole niin kiva, niin sitten se on, niin kuin, mulla on aika sama kustannus.